Iltapäivälehdistö on tehnyt tosissaan töitä, että Suomen ja Venäjän välit kiristyisivät. Tällä viikolla otsikoitiin jo "Antakaa meille Suomi". Näin oli huutanut 10 humalaista Punaisella torilla. Erityisesti huolta ovat herättäneet venäläisten maakaupat. Hyvä esimerkki keskustelun tasosta on Iltalehden juttu parin vuoden takaa, jossa merkittiin oikein punatähdellä kaikki strategiset kohteet, joita Ryssä on ostanut. Rukalta, Leviltä, Saariselältä, Ylläkseltä ja Pyhältä. Shokki! Erityisen paljon tontteja oli hankittu Saimaan rannalta. Aikooko Puna-armeija todellakin aloittaa vyörytyksensä tällä kertaa Hullusta Porosta tai Rukan afterskiista? Minkähän takia venäläiset haluavat Suomesta tontteja ostaa? Onko syynä putinilainen valtafantasia? Vai mahtaisiko syynä olla se, että venäläisetkin haluavat ostaa mökkejä maasta, joka on turvallinen ja joka ei ole korruptoitunut, ja josta on hyvät palvelut? Suomesta. Kuvitteleeko joku oikeasti, että veli venäläinen, jolla on tuhansia taistelupanssarivaunuja, satoja hävittäjälentokoneita ja tuhansia ydinaseita, valloittaa Suomen saimaalaiselta mökkitontilta? Onko venäläinen hyökkääjä todellakin niin kohtelias, että ensin ostaa kiinteistöt, sitten maksaa kiinteistöverot ja lopuksi kivasti taskuparkkiin peruuttaa panssarivaunulla? Huvittavaa on myös se, että kun suomalainen luottaa sekä poliisiin että armeijaan, niin tässä asiassa jostain syystä luottamus on mennyt täysin. Kuvitteleeko joku, että Suomen turvallisuuspoliisilta ja puolustusvoimilta on mennyt ohi se, että Venäjä olisi suunnittelemassa Turun saaristoon, niin Turun saaristoon, jotain tiedustelu- tai miinanlaskukenttää? Parastahan tässä on tämä paranoian taso. Näytetään oikein satelliittikuvista, että täällä se venäläinen on. Aivan kuin Turun saaristo, niin Turun saaristo olisi Bagdadin esikaupunkialuetta. Ehkäpä olisi aika hengittää syvää. Sehän on ihan positiivista, että monet venäläiset haluaisivat viettää aikaansa Suomessa Venäjän sijaan. Voisi oikeastaan ajatella näiden venäläisten arvostavan Suomea yhteiskuntana, ja sen vuoksi eivät ehkä ole tulossa tänne panssariajoneuvoilla. On totta, että Venäjän kehitys ei ole mennyt hyvään suuntaan. Venäjästä ei selvästikään ole kehittynyt länsimaista avointa liberaalia demokratiaa. Tämä on täysin selvää. Turvallisuuspoliittinen asemamme on muuttunut. Näkisin mieluusti, että Suomi liittoutuisi sotilaallisesti ainakin Ruotsin kanssa ja mieluusti ehkä myös Naton, eurooppalaisen turvallisuusratkaisun kanssa. Mutta NATO-keskustelut kannattaa käydä faktojen ja harkinnan kautta, ei tällaisen turhanpäiväisen pelottelun. Nyt jäitä hattuun. Ryssä ei ole tulossa, tai jos tulee, niin todennäköisesti ostoksille, ja se on ihan hyvä juttu vain.